Hello! Ja tervetuloa takaisin 7 päivän liikkuvuusharjoitteluhaasteeseen. Mä oon Hanna Härkönen ja otetaan taas funtsintaan se, että millä asenteella ollaan, vaaditaanko itseltämme jotain tai pitääkö aina tehdä kovaa vai joillekin se voi olla, että ei uskallakaan tehdä hirveän paljon, kun pelkää, varsinkin jos on ollut uupumus, voi olla, että on jäänyt semmoinen energiansäästötila, mikä lopulta ei säästä energiaa, vaan itse asiassa estää sitä energiaa virtaamasta. Ja mä puhun näistä asioista myös mun muissa jutuissani. Mutta lähdetään liikuttaa meidän kehoa ja me aloitetaan tänään täältä vatsamakuulta. Avaa sun jalat aika leveään haaraan. Mulla on nyt tämän koko tatamin kokoisessa haarassa. Miten suuressa haarassa sulla on? Anteeksi, mulla on tosi huonot jutut. Varsinkin kun mä puhun yksinäni täällä mun kameralle. Kameralle, joka on mun rakkaan miehen rumpusetin päällä. Okei. Varpaat painaa alustaan ja nyt ajattele, että täällä on ei löysät polvet, vaan aktiiviset. Etureidet ikään kuin vetää polvilumpioita kohti lonkkia. Ja sitten me haluttais tosi usein olla näin. Ei mikään ihme, että tuntuu pahalta niskas. Nyt ajattele pituutta. Ja tämä kohta täällä, täällä on tämmönen nyppylä. Se työntää ton kohti kattoa. Kädet korottaa kohti sivuja. Oikein ajattele, että sä työnnät jotain tonne. Yes. Ja nyt lähdet tuomaan sun oikea käsi tänne eteen, vasentaa ja vie katse mukana. Ja toista tätä. Eli saadaan se meidän takaketju sieltä hereille. Saadaan kivaa kiertoa tänne, taivutusta. Kurottelet oikein pitkälle sun käsiä ja hengittele rauhassa. Hyvä. Nyt tuo kädet sinne lähelle sun rintaa. Tuo jalat lähemmäs ja laita jalkapöydät maahan. Anna sun pään roikkua ja lähde sieltä työntämään sopivasti sun ylävartaloa ylös. Paina jalkapöytiä läpi lattian ja käännä pikkuvarpaita sinne lattiaan päin. Ja sitten työnnä sun sydäntä ylöspäin. Hengitä täällä sun kylkiin isosti sisään. Ja ulos hengitys. Eli ei ole mikään funktionaalinen hengitys se, vaan enemmänkin avaava tonne meidän rintarangan alueelle. Hengitä vielä. Ja ajattele oikein hyvin tuetut lavat sinne selkään. Ja nyt rullaa sieltä alaosiosta napaan asti ja siellä vielä alemmas nenä viimeisenä. Avaa jalat leveäseen haaraan. Työnnä niska pitkäksi ja kurota kädet. Nyt sitten testaa se, että kun oikea käsi lähtee kurottaa eteen, niin tämä vasen jalka lähtee työntämään, jotta me saadaan se lonkka irti ja päästäisiin tänne meidän oikealle sivulle. Okei, tänne oikealle kylille. Tullaan sieltä takas. Jalat pysyy leveässä haarassa ja kurotetaan meidän vasen. Ja nyt taas tämä oikea jalka pökkää. Ja nyt lähdet ajattelemaan, että oikein kurotat tämä on sun oikea käsi, oikealla kädellä pitkälle sinne. Kierrät sun oikeata jalkaa taas tonne eri suuntaan, jotta sä saat täällä hyvin semmoisen vähän niin kuin tiskirätin puristus momentin täältä. Ja tullaan takas. Niska on pitkä. Kurotetaan, työnnä ja taas rutistetaan sitä tiskirättiä, ei väkisin, vaan sopivasti. Jalkaa eteen, kättä taakse. Ja pää ei roiku täällä näin, vaan se oli tuettu. Paina varpaita maahan. Hop, mulla lähtee matto sieltä. Pidä koko aika jalat kiinni lattiassa. Hengitä. Hyvä. Ja sitten tullaan sinne eteen. Tuodaan kädet lähelle rintaa, tuo jalat, käännä jalkapöydät maahan ja sieltä anna pään tulla lattiaan ja lähde rauhassa rullaamaan ylös. Paini jalkapöytiä läpi lattian, työnnä sydäntä ylöspäin. Sä voit ajatella, että sä käsien välissä levität lakanaa suoraksi ja samalla sä tiivistät sun olkavarsia lähemmäs sun kylkiä. Työnnät sydäntä ylöspäin ja rullaat alas. Tehdään se vielä kerran. Nyt tuo kädet sivulle ja laita mahdollisesti sormenpäät sinne sivulle.
Pää roikkuu, maahan siis, ja kämmenet ylös. Pää roikkuu, nousee viimeisenä. Jalkapöydät painaa läpi lattian. Tiivistä vyötäröä. Ajattele taas hartioita sopivasti alas, ei kuitenkaan takataskuihin. Tiivistä sun lapoja kohti sun rintaa. Paina jalkapöydiä. Ja rullaa sieltä alas. Hyvä. Nyt sieltä tuo käsiä ja pökkää tänne nelinkontin. Pyöristä selkää. Ja noustaan alaspäin katsovaan koiraan. Nyt täällä. Nosta kantapäät ja lähde tiivistää sun häpyluuta kohti napaa ja samalla pyöristä selkää. Leuka lähellä rintaa, lähde nojaa sinne eteenpäin kuin aalto. Hartiat tulee yli ranteitten, siinä vaiheessa koukista polvia ja pökkääkin takas, vie kaarelle ja katso vähän eteenpäin. Ja taas nosta kantapäät ylös, tiivistä lantion pohjaa alavatsaa, pyöristä vie leuka rintaan, nojaa eteen. Ja sitten taas polvia koukkuun ja pökkää taakse. Otetaan vielä kerran. Nosta kantapäät, tiivistä, vie leukorintaan, pyöreänä ja pökkää sieltä taakse. Hyvä. Nyt rullataan taas tänne. Ja kun saat hartiat yli ranteitten, lähde tiputtaa, pidä pää lattiaan kohden, lähde tiputtaa lantio alas. Voit tuoda sieltä ihan kunnolla jalatkin maahan. Ja taas palataan tähän asentoon, mistä tultiin. Ja rullataan sieltä alas. Avaa jalat leveeseen haaraan. Hae sun niska pitkäksi. Kurota kädet. Ja lähde kurottaa sieltä oikea käsi ylös. Vasen jalka autto. Käännyt sille oikealle kyljelle. Ja nyt tuo kädet sinne takaraivon taakse. Ajattele sun lapoja oikein kunnolla sinne sun selkään kiinni. Ja kurota katseella pitkälle sinne sun taaemman käden suuntaan. Sinne takaseinän suuntaan. Päällimmäinen jalka, eli tämä, haluaa sinne eteenpäin, eli on vasen tässä tilanteessa. Hengitä tässä. Ja nyt yritä pitää nämä kädet täällä, kun me lähdetään kääntymään takaisin. Ja sitten sieltä yritä pitää kädet, kun tuut tänne toiselle puolelle. Ja nyt jos sulla lähtee alaselästä notkolle, se on yleensä kompensaatio jumisesta rintarangasta, niin ajattele sun häntäluuta vähän alaspäin, mutta sitä ennen lonkkia ylöspäin. Hyvä. Ja sitten tullaan takas tänne eteen. Tuo kädet lähelle rintoja, jalat lähemmäs. Lähdetään sieltä päärentona rullaamaan. Työnnä sydämestä asti. Jalkapöydät läpi lattian, pikkuvarpaita vähän sinne lattiaan enemmän, ettei mennä ulkokiertoon. Leuka lähelle rintaan, polvet maahan ja lähde rullaamaan sieltä ylös. Tuu lapsen lepoasentoon ja sieltä takas. Oh. Hyvä. Sellainen setti tällä kertaa. Ai että tuntuu hyvältä. Mä tunnustan. Rintaranka on mun kehon jumisin osa. Näin tankotanssijana erityisesti. Siitä on tärkeää pitää huolta päivittäin. Istuit sä, teit tätä istumatyötä, ajailet paljon, mitä tahansa. Rintaranka menee herkästi junttura. Pidetään huoli siitä, että se pysyy mobilisointuna. Okei, ensi kertaan. Moi!